No niin, nyt pyörii. Missäs täältä nyt sitten vois löytyä? Ollaan täällä Sastamalan Vammalan S-Marketin oluthyllyllä täällä. Herra hakee piispan sormia sieltä. Kyllä. Tämmönen ei oo itse tullut maistettua, mutta herää kysymys, että missä se piispan sormi onkaan ollut sitten? Ei lapsille. Ei. Kuoripojan perseessä. No mut joo, täällä on aika hyvä tää olutvalikoima kyllä. Niille, ketkä tykkää suurista olutvalikoimista. Kvassia pitäis tyypittää joskus, se on Baltian maiden tämmönen erikoisuus. Onks toi kotikali? On. Se on myös suitable for children. No, mut joo, ennen kuin tulee joku ilkeä ja vartijan puolikas kekeilee, niin on varmaan ihan hyvä lopettaa tää kuvaaminen ihan tähän.